retkipakureissu lähestyy ja ensimmäinen haaste eli henkilökohtaiset tavarat ja niiden pakkaaminen on jo käsitelty. Seuraavana vuorossa onkin sitten ne kompaktin keittiön haasteet. Mä meidän ensimmäisessä videossa mainitsinkin, että vuokraamassamme retkipakussa on perusleiriytymisvarustus, peruskeittiövarustus sekä kahvikone. Ongelmahan on siinä, että me ei ihan tarkalleen tiedetä, mitä nämä varusteet on, joten ollaan päätetty joitakin pieniä hankintoja tehdä tälle reissulle, jotka palvelee meitä myöhemmässäkin vaiheessa elämässä. Ja kun lähtee reissuun, niin on tietysti sellaisia asioita kuin omat mausteet ja systeemit, että ei ehkä ihan pelkällä ja suolalla ja pippurilla, jos niitä edes löytyy, viitsin lähteä liikkeelle. Yksi hankinta tätä reissua varten, näitä mulla itse asiassa löytyy 2 kappaletta, on tällainen lokeroitu huopasäilytin. Meidän Putkikassi Olalle jaksossa puhuttiin siitä, että auto ei ole ajettavissa tähän kotiovelle parkkiin, että me voitaisiin näppärästi jossain vaan kantaa sinne ne tavarat, vaan meidän täytyy kaikki pakata täällä kotona, siirtyä sitten sinne noutopaikkaan ja siitä lähdetään suoraan etelään sen sijaan, että tultaisiin kotiin. Joten huopakassin funktio on helpottaa pakkaamista ja myöskin tehdä asiat niin, että mä nostan tämän kassin henkilöautosta matkailuautoon ja kotiin tullessa sama homma toisinpäin, ilman että on valtavasti jotain pussukoita kannettavana paikasta toiseen. Mainittakoon tähän vielä, Suomessa on mun käsittääkseni käyty jonkinlaista muovipussikeskustelua. Meillähän täällä Sveitsissä tilanne on se, että kaupassa ei ole muovikasseja saatavilla ollut moniin vuosiin. Eli sellainen kiva näppärä muovikassiin pakkaaminen on tekemätön paikka, koska ainoat muovipussit, mitä tuolta kaupasta löytyy, niin on joko korvamerkittyjä roskapusseja tai sitten tämmöistä ohutta pakastepussityyppistä tavaraa, että ne Prisman jämäkät muovikassit, niin niitä on vain ne 2 kappaletta, mitä on joskus Suomen reissulla mukanamme roudattu. Mitäs löytyy sitten meidän keittiön huopakassista? Fiskars. Ilman saksia en lähtisi paljon muuallekaan, mutta varsinkaan matkailuautoreissuun, niin sakset on aivan ykkösjuttu. Sitten omat mausteet pelataan nyt varman päälle, eli ketsuppi ja sinappi. Mä taisin mainita jossain vaiheessa tällaisesta spessuvideosta, että mitkä on ne meidän luottotuotteet, suomalaiset, mitä me aina ja jatkuvasti käytetään. Fiskars varmaan antoi yhden vihjeen. Tämä varmaan antaa toisen vihjeen siitä, että sinappi ei ole yksi niistä. Ollaan oikein tyytyväisiä Hugon sinappiin. Oliiviöljy. Sitähän nyt menee valtavia määriä ihan kaikkeen ruoan valmistukseen, salaattiin, ihan taas tämä no-brainer-tuote. Meidän taloudessa myöskin balsamikoviinietikka käytetään tosi paljon salaateissa, joskus lorautetaan tomaattipohjaiseen pastakastikkeeseen myös. No, ei nyt luoteta siihen, että ne suolat ja pippurit löytyy, vaan otetaan omat. Tässäpä on vielä orgaanista mustapippuria. Yritän aina kun mahdollista niin ostaa. Täällä sanotaan, että bio, Suomessa se olisi varmaan luomu, mutta aina kun löytyy biovaihtoehto, niin miksipä ei. Ja pippurin kaveriksi sitten
suolahiutaleet tämmöisessä kätevässä metallipurkissa. Ja jotta saadaan pikkusen maustetta elämään, niin otettiinpa vielä tällainen valkosipuli, chili, persiljamiksi. Paketin kyljessä on, että kasvis, kana, dipit, merenelävät, niin mä toivoisin, että tämä olisi aika lailla sellainen joka paikan höylä. Tällainen oli meidän keittiön huopakassin sisältö. Näitä löytyy vielä toinen sen sisällöstä joskus myöhemmin. Mä kahvikoneen jo mainitsin ja kahvikoneeseen meillä lähtee ehdottomasti Cafe Royalin lungo. Tää kuulostaa todella tyhmälle, mutta jos mä lähden Suomeen, mä otan tuolta keittiön kaapista mukaan sellaisen mini-presson ja muutaman kappaleen näitä lungo-kapseleita mukaan. Syy siihen on, että kun on vuosikausien ajan tottunut juomaan tällaista pavuista jauhettua kahvia, niin se suodatinkahvi, se ei niin sanotusti lähde. Että siihen on kehitetty ratkaisu, mutta nyt ei tarvitse sitä pientä minipressoa ottaa mukaan, koska meillä on siellä Nespresso-kone ja me silloin pärjätään näillä lungokapseleilla aivan mainiosti. 36 pitäisi riittää meille molemmille viikoksi. No sitten siirrytään tänne ulkolaitaan ja veitset. Mä aikaisemmin mainitsinkin. Ollaan joskus esimerkiksi yövytty tämmöisessä huoneistohotellityyppisessä majoituksessa ja sit kun rupeat laittaa jotain ruokaa ja kaivat sieltä laatikosta ensinnäkin ne veitset, niin nehän on aivan todella tylsiä, että niille ei käytännössä tee mitään. Ja toinen hyvin yleinen ongelma on se, että vaikka se leikkuulauta löytyisi, niin se on sellaisessa kunnossa, että siihen ei oikein tee mieli mitään ruokatarviketta laittaa. Joten meidän retkipakureissuun ongelma on ratkaistu sillä, että me hankimme tämmöiset melkoisen kompaktit veitset ja Aldista löytyy kivan näköinen puinen leikkuulauta, myöskin hyvin kompakti kooltaan, joten nämä lähtevät mukaan. Ja kun ollaan Sveitsissä, ollaan kovia juuston ystäviä. Juustohöylää meillä ei sinänsä tunneta, ei sellaista missään marketissa myydä, että juustoa kun syödään, niin siitähän siis leikataan siivuja tällaisella veitsellä. Mutta juuston syönnin, sveitsiläisen juuston lisäksi tietysti tykätään parmesaanijuustosta, erityisesti pastan kanssa. Ja siihen meillä onkin tällainen pieni Alessin raastin, jonka kanssa on kippo. Tosi kätevä. Tämä höyläosa lähtee tästä irti, jos niin haluaa. Ja tonne kun raastaa parmesaanit, niin voi tyrkkästä koko kipon jääkaappiin ja se pysyy hyvänä ainakin nyt seuraavaan päivään asti. Sitten me tullaan olemaan 1 yö siellä niin sanotussa puskaparkissa ja me tiedetään, että meillä on tässä ulkotulimahdollisuus, joten menimmepä paikalliseen verkkokauppaan etsimään teleskooppimakkaratikkuja. Löysimme Victorinoksin makkaratikut. Vaihtoehtoja ei ollut, joten nämä tuli hankittua ja otetaan ne sitten reissuun mukaan. Onhan sitä nyt grillimakkarat paistettava, kun puskaparkissa ollaan. Taas sillä tavalla Suomeen verrattuna, Suomessa kun menet Prismaan sinne makkaraosastolle, niin sitä valikoimaahan riittää aivan käsittämätön määrä. Sehän on suurenta hupia, kun tällä ulkosuomalaisena tulee käymään, niin viettää puoli päivää Prismassa ja ihmettelee sitä valikoimaa, mutta meillä on makkarat, niin oikeastaan Servela on semmoinen perus grillimakkara ja toisena vaihtoehtona on Bratwurst, tämä vaalea
tämmöinen saksankielisten maiden suosikki. Ja joissakin kaupoissa saattaa olla sit kolmas vaihtoehto, esimerkiksi Hüblig, joka on sitten semmoinen tosi lihaisa ja pitkä makkara. Että ei ole sellaista runsauden pulaa. Se on käytännössä ota toinen tai ota sitten se toinen. Mitä me myös aiotaan ottaa mukaan, kun ei tiedetä sitä auton varustusta ihan tarkkaan, on tämmöinen pikkunen teepannu. Kaasulla tietysti käytettävissä. Ja sekin me tiedetään, että meidän retkipakussa ei tule mukana grilliä, joten meidän mukaan lähtee. Meillä on sellainen suhteellisen kompakti kaasugrilli, joka toimii sellaisilla pienillä onko se sitten patruuna se sana? Anyways, sen voi niinku kierittää siihen grilliin ja grilli on käyttövalmis ja sen voi grillaamisen jälkeen myöskin kierittää siitä pois. Eli me lähdetään ihan tämmöisellä, sen nimi taitaa vielä olla joku tämmöinen party grill, mutta menee pieneen tilaan, siinä nyt 2 ihmisen makkarat paistaa ja tarvittaessa teevedet tai pastavedet keittää. Ja siihen kylkeen otetaan vielä sitten kattila ja paistinpannu, myöskin aika kompaktit ratkaisut, mutta kun ei varmuutta tosiaan ole, mitä siellä autossa sitten on, niin kuitenkin tykättäisiin itse tehdä sitä ruokaa, eikä olla sitten minkään niin kuin, campingin ravintolan varassa. Miksei sielläkin nyt käy yhtenä iltana, mutta pyritään siihen, että meillä olisi kaikki sillä, että pystytään siihen ruoan valmistukseen. No sitten kun on ruokaa valmistettu ja syöty, niin kotikäytössä meillä on jo tämmöinen Brabantian kuivausalusta. Taas sellainen ulkosuomalaistipsi, niitä sellaisia kuivauskaappeja, missä on ritilät, niin niitä ei ole olemassakaan, joten kun käsin jotain haluaa tiskata, niin tähän se on erittäin näppärä laittaa kuivumaan. Ja tämä luultavasti käy aika näppärästi siihen kaasupoltinten päälle, siihen lasin päälle. Katsotaan kuinka käy. Meinas ihan unohtua toi kodinkone, mitä me ehkä kaikista eniten käytetään, joka meillä kesäkuukausina yleensä majailee tuolla parvekkeellakin, kun tehdään ruokaa. Nimittäin airfryer. Me nähtiin älyttömän hyvä tarjous tuosta samasta brändistä, mikä meillä on toi oma airfryer. Me ostettiin siitä tollainen miniversio, 1,2 litraa. Ei ole kertaakaan käytetty, ei ole mitään hajua paljonko sinne menee ruokaa, mutta koska toi on niin pieni ja kevyt, niin me laitetaan se johonkin huopakassiin. Kauppojahan löytyy kyllä ja niistähän sitä ruokaa ostetaan, mutta kaikilla meillähän on jotain sellaisia omia suosikkielintarvikkeita, joista ei luovuta ja tehdään mitä vaan, että saadaan just se tuote käyttöön. Tässä on valikoituna muutama niistä, jota me aiotaan myöskin ottaa mukaan. Sveitsissä on hyvin tyypillistä se, että on alueellisia eroja noissa supermarketeissa ja niissä saattaa sit olla saatavilla jotakin sille alueelle tyypillistä ja sitten voi olla, että ei ehkä löydettäisikään sitä, mitä me ollaan sieltä hakemassa. Joten varaudutaan nyt tähänkin, mutta ihan tosi vähän. Pidetään se rajallinen tilankäyttö mielessä. Mä mainitsin Putkikassi Olalla -jaksossa Puolareissun ja snacks-osastolle lähtee mukaan tämmönen Cabanos-makkara. Tää on huoltoasemalta ostettu. Tässä on
kaikki puolaksi. Mulla ei ole mitään hajua, miltä tämä maistuu, mitä tämä pitää sisällään, mutta eiköhän se siellä reissussa sitten selviä. Pastasta oli puhetta aiemmin ja meidän ykkössuosikki on pennepasta, joka on tehty spelttijauhosta. Tätä isommissa supermarketeissa löytyy, mutta ei ihan aina ja kaikkialla, joten otetaan tätä mukaan. Tykätään siitä niin paljon, että ei olla valmiita vaihtamaan varillaan. Oliivit. Oliivithan on ihania, ainakin minun mielestä. Ja suosikkini on tällaiset suuret, vihreät oliivit luomuna tietysti. Täällä lukee, että bio. Oliiveahan on mustaa, vihreätä, kivellä, ilman, mantelilla, valkosipulilla, you name it, mutta vähän sama homma kuin tuon pastan kanssa. Kun on kerran löytänyt hyvän, niin ei viittis vaihtaa sitten, ettei tule mitään yllätyksiä. Seuraava mukaan lähtiä on myöskin hyvin tyypillistä tänne Sveitsiin, eli rösti. Ja tästä me on löydetty tämmönen tosi kätevä 2 hengen versio. Tän voi tehdä joko pannulla tai vaikkapa sen kaasugrillin parilalla. Eli pakkaushan on tämmönen hyvinkin litteä. Täältä vaan repästään auki ja tyrkätään pannulle tää tuote ja annetaan paistua. Saa olla rapsakkaa ja erittäin mukava syödä minkä tahansa lisukkeen kanssa. Perunaahan se on. Sveitsille ja Saksalle ja varmaan Itävallallekin tyypillinen on valmiiksi keitetyt kananmunat. Näähän on hirveän käytännöllisiä. Matkailuauto-olosuhteissa keittämättömät kananmunat, niitäkin tarvitaan, niillekin on paikkansa, mutta kun tällainen näinkin mahtava keksintö, kun keitetty kananmuna on olemassa eri väreissä, näissäkin on muuten kausivärejä, niin kyllä me otetaan niitäkin mukaan, koska meillä on luomuversio näistäkin. Ihan parin viikon takainen löytö paikallisesta supermarketista on ruotsalaiset lihapullot. Tämmöistä tölkkiruokaa, mitä nyt normaalisti ei ihan hirveästi harrasteta, mutta jos tulee tilanne, että haluaa nopeasti valmista syötävää, niin testataan. Tämähän voisi olla joku semmoinen kotivarajuttu, jos sattuu olemaan hyvä. No, vettä, vesitäydennystä, pullovettä, sitä saa joka ikisestä marketista. Viiniä saa ihan kaikkialta, huoltoasemilta, ruokakaupoista, maatilamyynneistä. Ja niissä tietysti on kivakin sit kokeilla aina sen alueen viinejä. Mutta alkoholittomien vaihtoehtojen löytyminen on joskus hivenen haastavampaa, joten siihen varaudutaan alkoholittomalla skumpalla sekä tämmöisellä Amalfi Spritz juomalla. On ehkä vähän semmoinen Aperol Spritzin korvike, mutta ilman alkoholia. Nämä siis perusvarustuksena mukaan, ehkä tonnikalapurkki tai jotain tällaista. Varmaan haetaan vielä jotain pähkinää. Ja niihin ruokakauppareissuihin on varauduttu tämmöisellä kätevällä repulla, joka on kylmälaukku. Elikkä täältä löytyy repulle tyypilliset kantokahvat ja tätä voi myöskin kantaa sitten ihan omista kahvoistaan, mutta jos nyt on joku 32 asteen päivä, niin saahan sillä vähän kylmäketjua pidennettyä, kun kävellen lähtee ruokakauppaan täydennystä tekemään. Näillä sitä sitten kompaktissa keittiössä
yritetään selviytyä. Ensimmäinen leirintäalueemme sijaitsee siis italiankielisellä alueella ja tiedossa on, että ihan kävelymatkan päässä on parikin ruokakauppaa ja ihan kiva on tietysti siellä sitten ostaa mitä sattuu sit olemaan just tähän alueeseen tyypillistä. Luultavasti se voi olla vaikkapa jokin makkara, koska niiden mainitsemani servalan ja bratwurstin lisäksi niin on totta kai sit tällaisia alueellisia erikoisuuksia, ja kun meillä on se grillaamisen mahdollisuus, niin ehkäpä me löydetään sieltä jotain uusia suosikkeja. No, oikeastaan toivotaan, että ei löydetä suosikkeja, koska siinä käy helposti niin, että sitä tuotetta saa vaan sieltä eikä täältä, ja sitten se jää harmittamaan. Katsotaan, miten käy cabanos makkaroiden kanssa. Jos osoittautuu tosi hyväksi, niin on mulla onneksi puolalainen työkaveri. Mä voin vinkata sitten, että hei, kun käyt seuraavan kerran Zakopanessa, niin otatko siitä Orleen huoltoasemalta punaisessa kääreessä olevaa cabanosmakkaraa mukaan?